Olemme saapuneet Ouluun! Vanhaan kotikaupunkiin itse asiassa. Ja aurinko paistaa. Vielä hetken. Tänään vauhti kiihtyy festari Oulu. Showtimea en muista, mutta menen sen selvittämään kohta. Nähdään keikalla. Oulussa ollaan! Kotikaupunki, paskakaupungin, eli paras. Ja omin jaloin. Miksi mun tekee mieli tehdä näin, kun Petri laulaa? Terve Oulu! Täällä on Oulu. Ja on kivalla Oulussa vai mitä? Entinen kotikaupunki. Perhana vieköön. Tää on Roope entinen kotikaupunki, minun entinen kotikaupunki, Mikun entinen kotikaupunki. Me just herättiin. Mä oon niin pönttö sekaisin, että mä en oikein tajua edes mitä täällä tapahtuu. Mikä maa, mikä väly. Näetkö ton mun hiemun ottaa? Ei oo. Mä tunnen semmonen kylmä hiko. Ei lämmin luita riko, Niina tapaa sanoa. Meidän perheessä sanottiin aina kaikkia sanontoja. Lähtöikö se sitä munista? Näin tein. No vähän. Kyllä vähän voi. Munista vai palleista? Palleista. Vai molemmista? Anteeksi kanssa. Ihan takaa. Se oli vain takaa. Ja takaa päin. Mä ymmärrän, että on houkutteleva. Oulussa on näköjään lämmintä tähänkin aikaan vuodesta. Mutta hyvä keikka varmaan tulee. On yhtä paljon porukkaa kuin viime vuonna. Ja 8 tuntia bussissa ei kyllä ole yhtään se erilaisempaa kuin ikinä aikaisemminkaan. Se ei ole muuttunut miksikään. Aha, tosta ei pääsekään. Täytyy mennä tätä kautta syömään. Tuttu venue. Tuolla on vedetty penkkipunnerusennätyksiä pari kesää sitten. Meissä leviti 100 kylmiltään. Oli kuulemma seuraavana päivänä vähän rintalihaksi kipeänä. Ilmoitettiin mistäkin, niin mulla oli valjaat päällä ja kevennettynä. Ihan oikeesti? Joo! Ei oo todellista! Joo, aivan mahtavaa! Aivan mahtavaa! Ei. Sä avata! Ja saanut sinut voimaa ja kaikesta tästä, miten sä oot kuntouttanut itteesi. Mä en vois siis edes kuvitella, mitä kaikkea sä oot käynyt läpi ja miten paljon kipuja ja kaikkea sä oot joutunut kohtaamaan. No se on pikkuseikka. Mut sä oot kaikesta mennyt eteenpäin. Kipujen läpi taistelu. Joo. Ja mä sanon, että yksi syy on se, että sä ja koko bändi. Ihan oikeesti? Joo. Kiitos. Niin kuin te mitä ollaan nähty aina, niissä on aina hirveän iso muisto. Ja sitten aina kun niitä on tallennettu, niin vaikeina päivinä kahtonut niitä. Kiitos, että sä oot jaksanut. Siis ihan oikeesti Veera. Ja kiitos, kun sä oot ollut mukaan. Sä oot inspiraationa mulle, mutta sä oot kaikille muillekin. Täällä niin moni ihminen taistelee tällaisten samanlaisten ongelmien kanssa. Näytetään esimerkkiä. Kyllä. Ei anneta mikään niin pysäyttää meitä tai mikään latista. Sisu ei anna perille. Ei voi olla mitään muuta kuin vaan niin super onnellinen Veeran puolesta. Ei mitään muuta. Tosi hyvä mieli tuli tästä. Mä oon oikeesti siitä lähtien, kun mä oon Veeran tavannut ja sen kolarin jälkeen, mä oon tuntenut täällä niin vahvasti kaikki Veeran tuntemat asiat. Kaikki
vaikeudet, kaikki kivut ja surut ja ilot. Ja nyt mulla on täällä semmonen ihan uskomaton niin kuin lämpö, koska mä tunnen ton rakkauden. Ja tunnen, miten Veeralla on hyvä olla tällä hetkellä. Se on kaikista tärkeä asia, että Veeralla on hyvä olla. Niin ja se näkee, se on onnellinen. Hän on onnellinen ja se on kaikista tärkeintä. Koska kaikki ihmiset tarvii rakkautta ja etenkin Veera tarvii rakkautta. Ja Veera ansaitsee niin kuin maailman eniten sitä, että hän kokee, että hän on tärkeä, rakastettu, onnellinen. Oli ihan käsittämättömän tärkeä nähdä hänet nyt onnellisena. Ja ihana poitsu. Eikö sulla ihana poitsu? Kyllä meni läpi. 10 pistettä. Mutta haastatteliko sä häntä tiukasti? En niin tiukasti, kun hän sulatti mun sydämen heti. Hän oli sellainen nallekarhu. Ei sille oikein raskinut sanoa mitään semmoista, kun näki, että hän on kiltti ja sellainen hyvä sydäminen. Niin. Annetaan hyväksyntä. Eikä viitti laittaa kenraalia haastattelee. Ei viitti joo. Mutta mä sanoin kyllä tiukasti tuossa lopussa, että pidä Veerasta hyvää huolta ja hän sanoi, että totta kai. Joo. Nyt mä uskon ja lupaan. Uskon ja vannon ja että kaikki menee hyvin Veeran kohdalla. Menee. Mennäänkö me valmistautuu keikkaan? Hei! Hei hei! Hei hei! Kenraali Kahva. Tänään Oulussa. Kenraali Kahva ja ystävät. Se on kun palaisi kotiin, kun on uudestaan tökkelikäytössä ja omat kuulokkeet. Eilen vedin ilman molempia ilman hanskoja, joten ihan niin kuin palaisi kuvaputkitelkkariajasta takaisin HD-maailmaan. I love it. Maistuuko musiikki? Rakat herrat, maistuuko musiikki? Kelpaako kattaus? Antakaa äänenne kuulua, hyvät naiset ja herrat. Juhlat jatkuu huomenna, mutta päivät päättää Oulun Nousi Kiistyn festivaaleilla Potion Boys! Mikä on fiilis Oulu? Mikä siellä perällä, aivan peräkentällä? Onko siellä hyvä meininki? Jee! Aletaan työntää laatikoita, eli tekee meidän pääduunia. Laitetaan myös kuulon suojaus kohdilleen, koska on niin kovin melusa halli ja ei viitti väsyttää korvia vielä. Me ollaan ammattilaisia. Toi on varsinkin ammattilainen, toi tyyppi. Kattokaa tätä, ei Taiteilija itse paikalla. uskomaton, alansa ammattilainen. Tuolla myös. Tää ei näytä nyt siltä, miltä tää. Tää on ammattituotanto. Täällä ei tämmösissä saakeli suojapeitteissä mitään kuljetella. Ainakaan Kyläbaarin open-kylttejä. Kyläbaarin open-kyltillekin pitää olla tällainen kustomina tehty. Niin, me oltais voitu ostaa pyyhe Prismasta, mutta miksi ihmeessä, kun me voidaan tehdä tämmönen 2 metrin kangas sille. En mä tajua. Mä hengaillaan. Kiva nähdä.
Kiva nähdä. Ei ole ja- nähty niin paljon tänä kesänä kuin Ei ehkä olla. muuten. Me ollaan kuitenkin aika paljon tehty niinku yhdessä kiertuetta ja Niin, musta tuntuu, kaikennäköistä jatkoa mä ja pelkään, sun toivottavasti meitä ei ole laittu niinku kilpailijoiksi. Ei. Se, että se niinku rinnakkain, vaihtoehtoisesti. Siitä se vähän lähti, kun he teki biisi, missä he laulaa, niinku, että Borson Boysit on aivan se on kehu. pellejä. Joo, ja siis me otettiin se silleen, Niin. mutta kaikki jengi ei tajunnut sitä. Ne oikeesti ajatteli, että te vittuilette Niin, meille. ja toinen tässä on Pasista tämmönen Hansista toinen sotatila. ei tajunnut, eikä mä tiedä kumpi se oli, Mut siis kumpi mun mielestä se oli Pasista ihan kanssa. hullu hauska läppä. Totta kai se on niinku, Niin. se tulee niinku hip-hop-kulttuurissa silleen, Niin. että niinku siinä on se battle. Ja Joo. sit me ollaan silleen, no jos me ollaan junttirappia, niin me ollaan junttirappia Niin, kuninkaita. Me dissataan kaikki muut. Hausmylly, Raptor, näin. ei se ole mitään järkeä. Niinpä. Mutta Se oli hyvä veto ja sitten me tehtiin yhteinen biisi Nautin elämästä, just äsken keskusteltiin. Me ei olla ikinä päästy vetämään sitä keikalla totta. lavalla yhdessä. Me ollaan Se on vedetty se kerran karaokessa, Ja se on mutta se oli tosiaan, epävirallinen. mutta se on tosiaan niinku aito yhteisbiisi, Se sillä on. että se ei ole niinku mennyt silleen, On. että oli eka vaan, ja sit oli tyhjä paikka, tulkaa tähän. Vaan silleen, että niinku me ollaan palloteltu sitä alusta asti silleen. Ja se syntyi ihan äärettömän helposti ja se, että siitäkin puhuttiin äsken, että miten niinku Pyhiltä saatiin hänen lainit, siis silleen niinku tyyliin muutamassa minuutissa. Varmaan vieläkin on sä se valokuva toimitit. talle, eli Ja- jostain Skandikin memosta, ja se oli- 2 memoa näin. Se oli niin no, ei ne hauska on se muuttunut hetki, mihinkään. koska ne tuli ne Kyllä mä sanat, tiedän. niin mä ajattelin, että ei vitsi, nerokasta. Kyllä mä tiedän, Nämä pitää mitä on. säilyttää niin kuin näin. Ja hänen laini, alasti ja vapaamielisenä täältä lähden, on päätynyt monen ihmisen iholle tatuoinniksi. Mikä on mun mielestä aika mieletön kunnia myöskin siihen, että sun ajatuksen virta, mikä tulee niin kuin tälleen blablabla. Varmaan Poriin, mut hei Jussi on kuollut, Olli on kuollut, mut jäksäpä. Ässät elä. Mä en Meillä on tiedä, meidän mä bändissä sijoitan, yksi mä sijoitan ton biisin niinku Poriin jostain syystä. Kun siinä se Pori, ajetaan Pori toriin. Niin, kyllä, totta. Mut sen takia, sit mä nykyään räppäisin vähän silleen. Mulla vaan harmittaa, että me ei saatu tehtyä sit koskaan semmoista musiikkivideoa, semmoista kunnollista. Voit tehdä Pori Pitääkö me tehdä torilla. uusi Pori biisi? torilla. Sitten me tehdään uusi biisi. Ei, kun mä oon aina voi tehdä uuden musavideon. Mä en tiedä miksi kaikki pitää tehdä aina Uusi silleen, ei vaan tavallaan silleen siinä järjestyksessä. Tehdään siitä biisistä musavideo ensi vuodeksi. Siis Pori torilla. Meidän dokkarikuvaaja halusi tämmösen niin lyhyen ja ytimekkään Ei, mä oon ikinä lainin tähän, kun me ei Tiedätkö- valitettavasti pysty. Meidän ajatuksen virta on tämmöistä. Me ollaan yksi jatkoilta, muistatko Himoksella Peltiauki-kiertojen päätteeksi, niin me juteltiin koko yö. Mä ja muistan, mä sanoin, että voitte se adoptoida mut. Joo, se ajatuksen virta oli semmoista, että siis kukaan ei olisi Ai, jaksanut ai, kuin me ai, niin kuin ai. kuunnella sitä Ei. meidän tarinointia, koska se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Jonnekin aamu 8 ja me vaan niin kuin höpötettiin. Ei mä siis, jos oli mä filosofista. jos menen puolen tunnin haastatteluun, mä sanon Sori, varat tunti, koska mä en tiedä. Tää on tällaista. Nykyään mä enää välispiikkejäkään saa sanoa, sen takia mä oon ruvennut Mutta ne on ihan kaapuilemaan mielettömän keikoilla. niinku hauskoja. Siis ei voi ikinä tietää, mitä sun suusta tulee. Et sillä No sen on takia mä sellainen oon pieni hiljaa. vaaran tuntu. Mä oon Niin kuin nykyään vaan tässäkin K-Mikko, haastattelussa. Mikko, K-Ovi-Mikko. Rest in peace, Vesku Loer, mut se on siis siis kaatuilun Suomen mestaruus. Osamattiloiri. Niin, se on K-Mikko, Mikko, K-Ovi-Mikko. Mikko, Ovi-Mikko. Niin nyt mä oon kaatuillut tänä kesänä. Okei. Ja siitäkin on tullut sanomista. minäkin oon kaatunut. Jengi on loukkaantunut, mutta mä en oo loukkaantunut. Mä oon loukkaantunut fyysisesti. Jengi on puolesta Henkisesti. loukkaantunut. Sä oot loukkaantunut mun puolesta, vai ei? Mutta siis nyt mä haluaisin ennen kaikkea tietää, että mitä Jonin, eli kuvaajan päässä liikkuu tällä hetkellä. Että ajatteleeko, että voi vittu, lopettakaa nyt se tarinointi. Liikkuuks kuvaajien päässä? En mä tiedä. Kiitos kun tulit mun kanssa tarinoimaan tähän. Ei, kun oikeesti Tästä tulee ihan ihanaa. hullu hyvä vlogi. No, mä oon oikeesti ollut, mä oon aina ollut sitä mieltä, että bändissä on, meilläkin moni on silleen, että mikä on niinku jonkun henkilön rooli. Mä muistan, mä olin heti ekaksi silloin, että sun rooli on paljon tärkeämpi kuin moni antaa ymmärtää. Okei. Cut! Oliko tässä sun mielestä jo niin Cut! tarpeeksi? Cut! Mä en enää pysty! Arttu Viskari aloittaa kohta ja Portti on pois päättää tän illan kohta. Yes! Ja cut! Kitaran kielet pitää vaihtaa kuulemma 3 keikan välein. Vai oliko 4? No kyllä se 3, kyllä mä vaihan 3 on niinku maksimi tällä hetkellä. Ja miettikää miten hankalaa. Siis kitaristit joutuu virittämään tätä kitaraa niinku monta kertaa yhden keikankin aikana. Siis oikeesti, mä oon virittänyt rummut viimeksi juhannuksena. Niin. Ja milloin oot kalvot viimeksi vaihtanut? No en tiedä! En vielä kauemmin! On se helppoa, on se. Vai mahdoton mä sanon? Nää on näitä instrumentin valinta kysymyksiä. Niin. Mutta toisaalta mulla menee huonommin, koska kitara on paljon helpompi kantaa selässä kuin rumpusetti. No se on kyllä totta. No, what can you do? Eli tasapeli. Ja plektra on halvempi kuin kapula. Se on paljon halvempi, joo. Menee myös helpommin hukkaan. No se on kyllä totta.
johtotakavuksen kautta. Ja sitten ei muuta kuin... Ei ole ihan vielä. Ei muuta kuin... Taittelee tasa uniaansa. Näin. Nappi kiinni. Ja vielä... Ja kuuluu. Olihan se mukavaa. Aivan sairaan mukavaa. Lahti ei petä. Lahti ei petä. Kuuma tuli ja nyt on kiva mennä kotiin. Se oli viikonloppu siinä. Wrapped. Jee. Hyvä oli. Iso jano. En tiedä loppuiko heillä jano, mutta en tiedä. Meillä on ainakin jano sammoin, koska nyt pääsemme myöskin kotiin. It will be great. Elokuu on melkein taputeltu. Vielä vähän nuuskaa. Ei mahu huuleen. Kenraalille pitää saada aina lonkero. Täältä ei siis voi loppua lonkero kesken. Me ollaan siis Hartwallin tehtaan sisässä. Mä just sanoin sitä samaa. Että jumalauta, jos tää on se paikka. Sit minä lähden kotiin. Kyllä. Kiitos Olli. Ani, onks täällä ihmisiä? Nostetaan malja. Olli Kokko. OJK Music. Jumalauta. Arttu Viskarin mertsimyyjä. Ihan superhupäjä. Pelasti meidät. Ollaan Hartwallin tehtaalla. Se kävi jossain siellä tuotantolinjaan. Tää on ihan uutta. Tää on niinku... Ui vittu. Tänään painettu. Tänään mennään. Ei oo enää niin hirveän iso jano, mutta on jano. Originaali. Onks mikki päällä? Ja Minni alla? No niin. Näin se on tämäkin viikko taas taputeltu. Niin, oliko sulla iso jano tänään? No en mä tiedä, mutta hyvä meininki. Mä en oikeesti varmaan Oli Suomen- vettä, että mulla oli aika kova Suomen jano. vahvinta vettä tietysti. Oli totta. Joo. Hyvä meininki. Lahti viikkopaketissa. Aika semmonen takki tyhjä. Onks sun takki on Oulussa? Mun takki jää jouluun, eikä mä unohdin sen. Se on todella tyhjä. Takki on täynnä, mutta se on Oulussa. Niin. Mutta joo, Okei, anyway. se ei auta sieltä. Lahdessa ei voi muuta sanoa kuin Lahti, siinä on kesällä tahti. Ota suunnaksi Lahti! Ja täällä haisee. Ai Lahdessa. Ei haise, kun meidän päkkäri vaan. No se, joka on Lahdessa. Haju, joo. Ja siis onneksi haju ei välity kameran läpi, koska mä voin sanoa, että nyt skunkkaa ja pahasti. Nyt skumppaa. Nyt skumppaa ja pahasti. Niin, olihan tällä iso jano. Skumppaa. Ja pahasti. Hei, kattokaa. Täältä. Tuo ei kyllä nyt janoa sammuta. Mä oon kerran laittanut näitä 50 kappaletta kerralla Niin suun. ootkin. Se oli mielenkiintoisen näköistä. Kiitos tästä viikosta. Kiitos. Se oli kiva. Hei. Lähdetäänkö? Mä voi ymmärtää, miten teillä on noin paljon energiaa, kun mä en. Hei, Lähdetäänkö? Suokin. Meneekö ykösellä maaliin? Isommalle. Vähän niin kuin. Ai siitä nyt. Ei tuhlata. Toi oli lähellä. Siellä yksi. Liian iso perkki, liian pieni suu. Ei nyt enää. Ei mennyt maaliin. Ei mitään. Sihteet pojille. Nyt lähdetään yleisön pariin haisemaan. Siis tää on ehkä kaikista hirveitä, kun lähtee tämän hajuisena noikkaamaan. Yleisönä haluaa halata. Se on ihanaa. Ja sitten ne sanoo niinku, että hyi, että sä skuuppaat pahalle. No. I can't help it. Lähdetään haisee.